Mittaa 50 senttimetriä pitkä lanka. Ota 3 eri väristä 50 senttimetrin mittaista lankaa. Taita langat keskeltä kahtia. Ja kiinnitä teipillä pöytään. Palmikoi siirtämällä reunasta keskelle aina saman värinen lanka. Eli jos aloitetaan punaisella, punainen keskelle, toiselta puolelta keskelle ja kiristys. Ja sitten lähtee valkoinen lanka keskelle, toiselta raunalta valkoinen lanka keskelle ja kiristys. Ja kolmantena värinä siellä on sininen lanka, joka laitetaan keskelle ja toiselta reunalta sininen lanka keskelle ja kiristys. Ja lähdetään toinen kierros, eli sieltä oli ensimmäisenä lankana punainen, eli punainen lähtee keskelle. Ja toiselta reunalta punainen lanka keskelle, kiristetään. Ja siitä jatketaan palmikointia eteenpäin. No niin, nyt nauha on palmikoitu sen mittaisiksi, että se menee ranteen ympäri. Ja tänne päähän jäi 6 lankaa. Ja ne palmikoidaan normaali 3 langan letityksellä. Eli täältä aina ulommainen lanka keskelle, jolloin tulee normaali letti. Ja näillä 2 letillä me sitten saadaan kiinnitettyä tämä ranneke ranteessa kiinni. Eli ulommainen aina keskelle, normaali letityksellä ja tehdään se ihan tänne lankojen päihin asti tiukkana, ettei se lähde sieltä purkautumaan. Pian ollaan siellä päässä, jolloin vedetään langat vielä tiukalle ja päähän tehdään solmu, että langat eivät sieltä purkaudu. Näin normaali solmu ja sieltä vielä päät siistitään leikkaamalla ylimääräiset langat pois. Otetaan ranneke pois pöydästä ja tänne päähän jää tällainen lenkki, josta sitten saadaan pujotettua nämä
letitetyt päät sieltä kiinni. Solmitaan ne. Voi laittaa vaikka 2 normaalia solmua. Ja näin meillä on ranneke valmis. Ja tältä valmis ranneke näyttää kädessä. Ja sen päät on 2 solmulla sidottu kiinni.